Eikö me käyn 9-millisiä siitä? Näin käytämme aikaa, me kesälomalla. Jep. Huhhuh. YouTube vaan auki. Kumpu laitetaan Miskan huoneeseen. Miten me ollaan vieläkin rajalla? Mieti kun me ollaan ensi rajalla, mieti kun me ollaan viimeisellä rajalla, niin me ollaan täällä. Aika mitään tämmöstä oikeesti. Se vaan selviää sille, että täällä on joku. Se on vähän tarkka. Miten sä vaihtaa tätä skiniä tolleen vaan lennon? Miten vaihtaa skiniä lennosta? Ei vittu! No en mä tiedä, mä heitin sen. Älä nyt, mitä sä otat aseen? Älä ota asetta. Heitä se pois se ase nyt. Anna mulle hiiliä. No ei. Siis tulit itse siihen eteen. Kädet ylös, tämä on ryöstö. Oota, kun en pysty tehdä Heitä mulle semmoista. yksi matsi. Se on ryöstö. Kädet ylös. Se on tänne vittu. Ota nyt se ase pois tai mä oikeesti hakkaan sut. Oikeesti hakkaan sut, jos sä et heitä se asetta pois. Onko sitten haus? No sä tulit just siihen, ei mulla boostereita, sä tulit siihen eteen, ole itse vammanen. Nyt me kaikki kuollaan rajoihin. 3 Thundernin päälle. Tää on kyllähän säältämistä, voitaanko olla vaan rauhassa, tiiäks? No kun mä olisin tullut ihan näppöä, että tehdään joku jono siihen. Mutta yksi vaan. Mä menen tekee Neppo se. Neppo, mä menen tekee jonoa siihen. Toivottavasti toi yksi ei kuule. Älä tee. Mitä se musta mies? Se olisi hauskaa, kun se tekis. Se on vaimo. Turpas kyllä. Ei, älä lyö. Terni, mä oon jumissa. Terni, auta, mä oon jumis, Terni. Näkeeks mut tästä? Eipä totta, näkeeks mut tästä? Mistä? Periaatteessa näkee jalat. Jos tulee täältä, niin aika obvious. Niin. Mistä? Apua, mä oon jumis. Täällä. Mitä voitko nyt väistää? Pysänne siihen. Auttakaa! Ei olla rajalla. Onks mennyt? Mennään rajalle, mennään, ei meillä on niitä auto. Hei, yksi, ei muuta, oota, mä tuun kohta. Ja alas. Ja mennään. Ui perkele! Oi tässä on auto. Mitä sä oot tää Dernin pukki? Mä tuun kyytiin. Tuu kyytiin. On se kyllä. Aja hitaasti alas. Come on. Älä ylös, Veikko, ja alas. Alas. Kato, mistä ne on. Alas vaan, come on, alas vaan. Kai me se liipataan tän. Oispa kolmas Ja perhonen. mennään. Ammutaan itse rengaskaan. Ei ammuta. Se on mappu. Oi! Ei vaan täysialas, come on. Anna vaan mennä. Ota toi mopo. Okay. Ja mut se vaan, mä vaan kuolen siinä, mutta se on kyllä. Ai! Ai! Mitä mä oon Miten mä oon hengissä? Ai! Miten mä oon Nyt mennään! Oi tää palaa! Mitä sä nyt Neppo? No kun mä menin tosta alas, mä menin semmosiin voltteisiin, mä sit se auto oli ihan hemmetin lovi. Hiljaa. Ei se flashback.